Hei patirallaa kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan 4. Super Mario World läpipelujaksoa. Viime kerralla aloiteltiin täällä vaniljavyöhykkeellä, joka taitaa olla muuten vaniljakupoli noin virallisesti, mutta nyt lähdetään pidemmittä puhetta jatkamaan. Vanilla Dome 2, joka tunnetaan tuttavallisemmin nimellä uimakoulu. Nyt päästään ensimmäistä kertaa ihan kunnolla uimaan. Tai se oli ihan siinä ykkösmaailmassakin mun muistaakseni joku taso, jossa sai pikkusen pulskia menemään, mutta tässä on siis ihan virallisia uimatasojakin. Ja pari sanaa näistä. Tai oikeastaan yksi juttu, koska mä vihaan uimatasoja ylitte kaiken. Ne on aina ollut Mario-pelien yksi suurimmista riesoista, paitsi Odysseissa, jossa uiminen on oikeasti kivaa. Niiden kapturettavien asioiden takia. Mutta perus 2D-marioissa uiminen on yleensä ihan testä. Anteeksi kielenkäyttö, mutta jos olette pelanneet varsinkin Super Mario Bros. 1 tai New Super Mario Brosseja, niin tiedätte kyllä tasan, minkä takia en niinkään välitä näistä. Mutta ehkä tämmönen pieni uimakoulu helpottaa sitä pelaamista. Mun mielestä tässä peruspelissä Mario Worldista, jos ei siis niitä salatoseja kerää, niin kuin mä en aio käydä keräämässäkään, niitä kaikkia. Tai itse asiassa tässä on heti nyt yksi semmonen, että me saadaan taas semmonen Switch Palace, jos mä en väärin muista, niin se käydään ottamassa, mutta noin muutenhan en oo tässä läpipelussa keräillyt noita salatasoja, joten. Ei haittaa, että niitä uimatasoja ei tuu kovin paljon, mutta täältä saadaan tämmönen avain. Ja mä nyt muuten tosiaan toivon, että se oli tässä. Siitä on joku hetki, kun mä oon viimeksi pelannut tän tai kerännyt ton salatason, niin lähdetään katsomaan, oliko se täällä. Mutta joo, tosiaan, nyt on mullakin koulu alkanut, ja täytyy sanoa, että on siis oikeasti lähtenyt tää 3. lukiovuosi todella hyvin. Mä olisin olettanut, että tulee olemaan paljon enemmän haasteita, mutta ei ole siis kyllä suoraan sanoen ollut vielä minkäänlaisia haasteita. Toki ei mulla ollutkaan kuin ihan perus uskonnon kertauskurssia, ruotsin kertauskurssia, äikkää ja matikkaa. Ja ne on kaikki semmosia aineita, joissa mä oon tosi vahva, niin ne ei ole sinänsä haitannut mitään. Koska siis se on kiva, että tulee semmoisia niinku helppoja aineita tähän vuoden alkuun. Toki kun siis me saadaan lukiossa itse suunnitella lukujärjestykset. En tiedä, onko se kaikkella samalla tavalla, mutta me saadaan suunnitella. Niin mä tein tästä mun ekan jakson lukkarista vähän semmosen, että se on helpompi mulle. Mutta hei, ei puhuta pelkästä koulusta, koska te tulitte varmaan rentoutumaan tänne videoiden pari, ettekä kuuntelemaan, miten mulla on koulu lähtenyt, niin jotain mielenkiintoisempiakin juttuja, nimittäin siis te varmaan tiedättekin, että mä oon nyt tuossa Luolastokanavassa mukana, se on toi Luugin kakkoskanava, me ollaan väännetty sinne arvosteluita ja sitten semmosia lyhyempiä peliuutisvideoita, niin mä rupean tekemään Luolasto Shorts nimiselle, tai Luolasto Short, mä en muista ihan tarkkaan onko se SL vai ilman se kanavan nimi, mutta mä rupean tekemään sinne nyt aktiivisemmin noita peliuutisia, menkää pistämään sekin kanava tilaukseen, se on siis ihan niinku sama Luolasto, mutta se on vaan nyt sitten eri konseptilla, tai se on sillä short-konseptilla sitten, koska me päätettiin Luugin kautta, että on simppelimpää jakaa se kahdeksi kanavaksi, niin käykääpä pistämässä se tilaukseen, niin ette tuu missaamaan mitään hienoa sieltä. Mutta sitten vielä hienompi asia on se, että me ollaan Luugin kanssa ihan vakavissaan pohittu, että me halutaan kokeilla tehdä Luolastosta vuoden pelikanava. Siis Tubeconissahan jaetaan tosiaan joka vuosi semmoinen vuoden pelikanava-palkinto, niin me ollaan Luugin kanssa pohittu, että olisi ihan pirun siistiä saada se, ja vielä tosiaan tuolla Luolastokanavalla, koska se on kuitenkin huomattavasti niinku luovemman puoleinen pelikanava kuin vaikka tämä meidän Lare-kanava, niin menkää ihmeessä tilaamaan se Luolastokin. Sinne tosiaan tippuu hyvinkin aktiivisesti videoita, tai no aktiivisesti ja aktiivisesti sitä mukaan, kun tää mun koulu antaa periksi ja Luukellakin muut kouluhommat, mutta että käykää tilaamassa. Me ollaan siis suunniteltu tosi paljon arvosteluja ja mä oon tälläkin hetkellä käsikirjoittamassa jo täysin uutta juttua sinne, joten ei kannata missata sitä. Mä luulen kyllä, että valtaosa teistä on tilaillut sen Luukin Luolaston, mutta että jos nyt jostain syystä ette vielä, niin nyt olisi hyvin korkea aika. Ai niin, nää monistuu nää Charging Chuckit ja mä kuolin niille. Ei kiva. No tuosta on niin lyhyt matka, että mä voin juosta tän vaan tästä suoraan lävitte, ei mitään. Mä en tiedä, miksi mä jäin odottelemaan, koska jos mä olisin vaan rassannut menemään, niin mä olisin todennäköisesti voisin todennäköisesti saanutkin sitten voitettua tän tason ja päästöä sen läpi. Sori, kello on taas ihan liikaa, kun mä nautan tätä, niin mun kommentoinnin taso on tosi laadutonta, mutta ei se mitään, te olette varmaan tottuneetkin kuuntelemaan sitä. Ja sitten muuten yksi vielä semmonen ilmoitusluontoinen asia, joka ei itse asiassa ole millään tavalla ilmoitusluontoinen nyt, kun mä sitä rupesin ajattelemaan, ei siis liity mun kanavaan mitenkään, mutta otetaan vaikka tämä seuraava puheenaihe, koska sellainen tämä on, niin siis jos seuraatte meikää Instagramissa, jos ette, niin menkää seuraamaan, linkki sinne löytyy videon kuvauksesta, ja tosta piti muuten rushata, mä otan damakea, mutta ihan sama, mennään lävitte.
ei justensa tuli riittävästi tuota, tai pikkusen ylikin riittävästi näitä tuota pisteitä, niin päästään tänne tuota, mikä tää nyt on nimeltään, päästään bonus gameiin. Nää on aina mukavia, kokeillaan tällä kertaa voittaa pikkusen enemmän kuin yksi one up. Nyt ei tuu kyllä tätä vauhtia yhtään, ellei mä nyt, itse asiassa jos tulee nyt tää, okei, näistä tulikin hyvin. Mä ajattelin, että mä en saanut kun noita tulikukkia, niin me ei oltais niillä saatu juurikaan, mutta tostahan tuli 4 one-upia, se on oikein mukava. Mutta niin tosiaan, jos seuraatte meikäläistä Instagramissa, niin mä pistin tuossa yksi yö sinne semmosen pienimuotoisen valitusvirren siitä, että nää tuota, tai että Windows on maailman kamalin käyttöjärjestelmä, mutta mun on pakko käyttää sitä. Niin mä onnistuin vihdoinkin vaihtamaan mun koululäppärin käyttöjärjestelmän. Ja ei siis sillä, että se olisi mitenkään niinku vaikea homma vaihtaa. Siis Linuxin asentaminenhan mä siis asensin Manjaro KDE Plasman tuohon mun lukioläppäriin. Niin siis Linuxin asentaminen itsessään on todella todella yksinkertainen prosessi, että se ei ole siinä se hankala homma. Vaan se, että on olemassa valitettavan paljon sovelluksia, jotka ei toimi Linuxilla ollenkaan niin kuin niiden pitäisi. Tai siis, tai no ei voi sanoa, että ei pitäisi, vaan niin siis ne ei vaan toimi yksinkertaisesti, koska niitä ei ole tehty toimimaan Linuxilla. Niin tuota, mä nyt kuitenkin mun koululäppärin sen Linuxin asentelin, ja jos ihmettelet, että miksi mä en sitten pistä sitä tähän mun pääkoneeseen, niin ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että koululäppärillä mä teen kouluhommia. Mä saatan muuten aivostaa kohta. Apua. Kamala. Ei saisi alkaa aivastelemaan kesken videon, hyvänen aika. Jokuhan vielä luulee, että mulla on vaikka korona tai jotain, mutta ei se nyt ihan ikään ole. Mutta niin tuota, mä teen mun koululäppärillä koulujuttuja, ja mulla ei ole yhtään semmoista niinku koululäppärille vaadittavaa sovellusta, jota mä en saisi toimimaan Linuxilla, tai johon ei olisi vaihtoehtoista versiota. Apua, kylläpäs nyt rupesi tuota häirittämään tuo aivastus, toivotaan, että tätä ei häiritte liikaa, mä käyn niistämässä vaikka nenää tai jotain, jos tulee tarpeen, mutta joo, etketään tuosta Linux-hommasta, niin tuota, koululäppärillä, kun mulla ei ole yhtään semmoista sovellusta, joka ei toimisi myös Linuxilla, tai ei olisi olemassa Linux-vaihtoehtoa, niin mä nyt päätin pysyvästi heittää Windowsin vekeen, ja siis täytyy sanoa, että oli kyllä hyvä valinta. Mä nautin niin paljon enemmän koneen käyttämisestä, kun siinä on Linuxi, ihan vaan siksi, koska tuo oikeasti jopa toimii kerrankin. Ja sitten toinen, mikä on hyvä, niin mun läppäri, se kestää niinku, siis kestää varmaan tuplasti kauemmin akku. Ja tää johtuu ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että Windowsilla on niin paljon turhia taustaprosesseja, jotka vie sitä tehoa. Linuxilla ei ole, koska mä saan tasan tarkkaan itse päättää siitä, mitä mun koneella on. Niin kuin ihan pienimmistä järjestelmäsovelluksista lähtien päättää, niin eipä oo tarvinnut oikeasti hätäillä. Tosi hyvä valinta, ja siis varsinkin jos teillä on tuota, jos teillä on siis eritoten niin kuin vanhempi läppäri, jossa on just vaikka huono akunkesto tai huonot komponentit, liian vähän ramia tai muuta vastaavaa, niin kannattaa asentaa Linux niihin. Linux tuo niinku uuden elämän vanhoille läppäreille, siitä se on aika usein ollut tunnettukin. Ja ei hitse, oliko muuten just sillä tavalla, että tohon oveen ei olisi pitänyt mennä? Tää on taas näitä kummitustalojen sekamelskaisuuksia, että täytyy tarkastaa, joo mä taisin mennä väärään oveen. No ei se mitään, mulla on selkeä puheenaihe, niin ei tarvitse nyt ruveta skippailemaan. Mutta joo, itse asiassa just kun mä, tai saman tien kun mä meninkin tuohon oveen, niin mä rupesin muistelemaan, että siihen jos ei olisi vissiin kuulunutkaan mennä, koska mä oon pelannut kuitenkin tän Mario Worldin jo aiemmin lävitte. Itse asiassa tosi hyvä, että me päästiin lentämään tällä viitalla, koska nuo, mä en tiedä mitä nuo pallot on, mutta ne tappaa sut hyvin äkkiä, joten kannattaa olla varovainen niiden kanssa. Ja justiinsa mä tarvitsen P-switchin täältä jostain. Ainakin mä muistelisin tai väittäisin, olikohan P-switchi jossain tuossa matkan varrella. Jos mä ihan oikeasti missasin P-switchin, niin mä oon sokea. Tai sitten mä ois pitänyt ottaa se tänne asti. Eikö näissä jossain on P-switchi, eikokin joo kyllä. Annetaan tuommoisen vihreän pallukan mennä vielä. Sitten juostaan tänne asti. Oli muuten itse asiassa tosi hyvä lentää tuonne ihan loppuun asti, koska mä olisin muuten missannut tuon oven. Ja nyt me saadaan tästä. Hyvä, hyvä. Se oli oikein mukava taso. Siis täytyy sanoa, että mä tykkään tästä kummitustalosta ihan reippaasti enemmän kuin siitä ensimmäisestä kummitustalosta, johtuen ihan vaan siitä, koska tää on pikkusen haasteellisempi. Mutta hei, tuota, kommenttejakin oli tullut videoihin. Luetaan, että mitä te olette laitelleet tänne. Indiana Jones oli laittanut, että mikä on sun suosikki elokuva tai sarja tai peli? Mä vastaan näihin kaikkiin. Ja mä itse asiassa mä oon kirjoittanut myös vastauksen tähän kommenttiin, niin mä luen suoraan, mitä mä vastasin. Kyllä mä muistan, mutta luetaan nyt silti. Mä olin laittanut, että mun suosikkileffa on Taru Sormusten herrasta Kuninkaan paluu. Se on todella upea elokuva. Yleensä Sormusten herrat on yksi ja parhaista elokuvista. Jos ette jostain syystä ole vielä kattoneet tai lukeneet kirjoja, niin lukekaa ensin ja katsokaa sitten, ette tule pettymään. Sitten mä laitoin tuota mun lemppari sarjaksi Cobra Kain. Se on siis ehdottomasti aivan siis helposti
niin kuin, se on ollut paras sarja siitä asti, kun se on julkaistu. Ja siis Cobra Kain eka kausi tuli tyyli joskus. Se tuli YouTube Premiumiin tyyliin 2017 vai 16 vai 18. Mut silleen, että siitä on kuitenkin useampi vuosi. Ja nyt jouluna on taas tulossa uusi kausi. Ja mä oon kyllä aivan hypeessä. Tykkäsin tosi paljon alkuperäisestä Karate Kid-elokuvasta. Ja tuo on vaan niinku vielä tuplasti parempi tuo Cobra Kai-sari. Niin voin kyllä suositella senkin kattomista jokaiselle. Ja lempparipeliksi mä vastasin vielä Super Mario Odysseyin. Se on mun mielestä viime vuosikymmenen paras peli. Ihan helposti, en valehtele. Jos te ette ole pelanneet Odysseyta ja teillä on Switchi, niin miksi teillä on Switchi, ellette te omista Odysseyta? Ja tuota, jos teillä ei ole Switchiä, niin koittakaa hommaa semmonen. Se, siis tietenkään niinku, en sanoisi ikinä, että on kannattavaa yhden pelin takia ostaa koko konsolia, mutta Odyssey on kyllä, siis se on aivan upea Mario-elämys. Ja yleensäkin ihan älyttömän upea videopeli, niin mä voin kyllä vakaasti suositella sen ostamista jokaiselle, jota vähäkään epäilyttää, se onko se hyvä peli. Potkastaanpa tuo koopan kilpi tuonne, niin ei oteta siitä damakea. Tuohon on valitettavan helppo kuolla. Ja nyt ennen kuin mä rupean tekemään jotain taikatemppuja tuossa ilmassa, niin mennään rauhassa tähän platformin päälle. Sitten tuota Sulo F tai Sulof, mä en tiedä miten tuo käyttäjänimi pitäisi lukea, niin oli kommentoinut, että kiittelare, että ehdotit Mario Worldia. Pelasin tämän pelin lävitse ja nautin siitä paljon. Tää on paras 2D-Mario, jota olen pelannut. No se on hyvä kuulla, jos viihdyit pelin parissa. On myös hauskaa kuulla, että minä en näytä tänään osaavan puhua, koska kello on taas ihan liikaa. Ei saisi kuvata 9:30 illalla videota, vaikkei se edes ole kovin myöhään. Täytyy tänäänkin varmaan vetää vielä jotain opiskelujuttuja, tai ainakin pidän nyt illasta, mutta kyllä yhden videon. Videon kerkeä vielä aina kuvata, voi... Ei. Hyppäsin sitten suoraan ensimmäiseen rotkoon, joka tuli vastaan. Apua. Mutta joo, meillä oli kuitenkin tuo checkpointti, niin... tuosta saisi power-upin, mutta mä en kuulu äskenkään siihen, että mä olisin tarvinnut power-upia, joten eipä mennä sinne. Siis wall jumpin puuttuminen Mario Worldista ärsyttää aivan älyttömän paljon. Tää peli olisi vielä niinku parempi, jos tässä olisi wall jump-mekaniikka. Mä tykkään siitä todella paljon. Koska siis, tuo on niinku tosi ärsyttävää, että jos putoaa rotkoon, niin sieltä ei ole kyllä palaamista ylös. Ihan sama, miten hyvä pelaaja oli, että on vaan pakko sitten. Se on vaan sitten pakko päästä lävitte. Mitä mä selitän? Tästä huomaatte, että kello on liikaa. Siis jos putoaa rotkoon, niin sä kuolet. Sille ei voi mitään sen jälkeen enää. Ja tuo oli kyllä kans niin semmonen vähän nolo kuolema ja tosi niinku todella typerässä paikassa. Että jos nyt mihin tahansa muualle kuolee, niin... Mutta ei tuohon. Ei yhtään hyvä. Mutta joo, hei, tuota vielä kanssa yksi semmonen hauska asia. Tuota, mä kuvaan tätä videota nyt siis maanantaina. Mä en tiedä yhtään, mikä päivä tää tulee. Mutta tämän saman viikon perjantaina meikäläinen on lähdössä sotahuutoon. Se on Suomen suurin boffaustapahtuma. Mikäli joku katsojista on jollain ilveellä onnistunut eksymään sotahuutoon, niin taistelkaamme sitten siellä. Mä oon tosiaan boffausta harrastanut nyt 2 vuotta ja oon sinne sotahuutoon pidemmän aikaa jo halunnut ja nyt sitten pääsenkin sinne. Oon tosi iloinen ja ootan innolla sitä. Ja sitten tuota Phoenix oli laittanut, että tää on hyvä sarja. Tykkäsin myös sun Angry Birds Let's Playstä Larenalla 3-kanavalla. Joo, tuota, hei, mä oon tainnut, tai en oo vaan tainnut, vaan mä oon tosiaan tuolla Larenalla 3-kanavalla tehnyt Angry Birds Epicistä läpipelun. Se oli oikein mainio videopeli, ja sen voisin pelaa joskus myös tännekin. Mutta hei, tuota, tässä Vanilla Domeissa on vielä sen verran tasoja jäljellä, että ennen kuin tää mun kommentointi menee yhtään tän kamalammaksi, niin pistetäänhän tää jakso purkkiin tässä kohin. Kiitoksia kovasti seurastanne. Mie olin Lauri. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja käykää tilaamassa sen luolasta ja sitä lataa. Mutta tässä välissä ei mulle enää muuta tulevaisuuden saakka. Mie olin Lauri. Me nähdään silloin sinne saakka. Se olisi mun puolesta vaan, että morjens!